No niin. Tervetuloa Suomi 100 juhlavuoden kunniaksi järjestettyyn kuorokimaraan. Minä olen Tuomas Kusef ja tämä tässä vieressäni on Melina Soikkeli. Kuorokimaraa meillä säästää Esa Ylönen. Alkuun palkitaan lasten kulttuuriviikkojen julistetyön voittajat. Lasten kulttuuriviikkojen julisteen taiteilee aina joku alueemme alakoulujen oppilas tai oppilaspari. Tämän vuoden julisteessa olevan kuvan ovat tehneet neljäsluokkalaiset Kerttu Nykänen ja Minna Vilola Tavastilan koulusta. Teemana on ollut Minun Suomi vuonna 2017. Tämä on pieni teema. Paljon onnea voittajille. Ja nyt kun on saatu kaikki palkinnon tarvitsevat palkittua, niin aloitetaan yhteislaululla. Ja yhteislauluna on Suomen laulu. Oh!
Ensimmäisenä meille esiintyy Rauhalan koulun musiikkiluokkien kuoro. Rauhalan musiikkiluokilla toimii kolmiääninen kuoro, joka harjoittelee yhden tunnin viikossa. Musiikkiluokkien kuorossa laulavat kaikki musiikkiluokan opiskelijat kolmannesta luokasta kuudenteen luokkaan. Kuoroa johtaa Asmo Huttunen ja Jenna Sumila. Kuoro esittää kappaleet Hiiren laulu sumu aamuna ja Saku Sammakko saapuu kaupunkiin. Olkaa hyvät. Paksu sumu.
Seuraavaksi meille esiintyy tyttökuoro Mielikit. Mielikit ovat laulamisesta, tanssimisesta, ratsastamisesta ja liikunnasta innostunut joukko. Kuoroa johtaa Liisa Hanski ja he esittävät kappaleet Mistä tulee, minne menee sekä Karjalan poikia. Olkaa hyvät. Thank you.
Seuraavana esiintyy Kotka Damkör -kuoro. Se on vuonna 1976 perustettu ruotsinkielinen naiskuoro. Kuorossa laulaa noin 25 monenikäistä ja monenkielistä jäsentä. Kuoroa johtaa Marjo Kaijonsinkko ja kuoro esittää kappaleet Spekling ja Laulua elämä soi. Olkaa hyvät.
Seuraavaksi meille esiintyy Aittakorven koulun kuoro. Kuoro on perustettu vuonna 1996 ja sitä on johtanut koko ajan Tarja Rantaruikka. Monet kuorolaisista jatkavat harrastusta vanhempana. Aittakorven koulun kuoron kasvattaja on muun muassa Merituulessa, Lyseon kuorossa ja Kantokuorossa. Kuoron johtaja itse laulaa myös Kotkakantossa. Viulua soittaa Dennis Y ja he esittävät kappaleet Revontulten leikki sekä Ohto. Thank you.
Seuraavana esiintyy viihdekuoro Hyvän tuulen laulajat. Hyvän tuulen laulajat on alueen pitkäaikaisin viihdekuoro. Hyvän tuulen laulajat pitää syksyllä miesteemaisen konsertin Kotkan konserttitalossa. Kuoroa johtaa Mikko Hauhia ja kuoro esittää kappaleet Täällä pohjan tähden alla ja Mikki hiiri merihädässä. Olkaa hyvä. Thank you.
Eli nyt väliajan jälkeen ensimmäisenä meille esiintyy Kotkan seudun musiikkiopiston jousisoittajia, Kotkan nuoret jouset sekä minijouset. Kotkan nuoret jouset viuluryhmä koostuu Kotkan seudun musiikkiopiston viulunsoiton opettaja Eija Vilkin eri-ikäisistä oppilaista, aloittelijoista, ammattiopiskelijoihin. Elikkä jousiorkesteria johtaa Eija Vilkki. He esittävät kappaleet Niin kauan minä tramppaan, Voi niitä tuntia tuhansia sekä Andante Festival. Olkaa hyvät.
Ja seuraavana meille esiintyy kamarikuoro Kotka Kanto. Kamarikuoro Kotka Kanto on perehtynyt taidemusiikin kiemuroihin jo yli 35 vuoden ajan. Tänä vuonna kuoro tekee konserttimatkan kesäkuussa Saksaan, Berliiniin ja Werderiin. Kuoroa johtaa Mikko Hauhia ja kuoro esittää kappaleet Rakastava ja Nocturno. Olkaa hyvät.
Seuraavaksi meille esiintyy Kotkan seudun musiikkiopiston nuorisokuoro Merituuli. Nuorisokuoro Merituuli on perustettu syksyllä 1992. Tänä keväänä kuoro on mukana Kotkan seudun musiikkiopiston, Pohjois-Kymen musiikkiopiston ja Kymi Sinfoniatan yhteisproduktiossa Jaakko Kuusiston lastenoperassa Prinsessa ja villijoutsenet. Kuoroa johtaa Leena Arpman ja sellossa kuullaan Marja Urpalainen. He esittävät teokset Sopi Neekos sekä Nää maat. Olkaa hyvät.
Seuraavana meille esiintyy Kotkan laulumiehet, Karhulan mieslaulu ja mieskuorokisailijat. Kotkan laulumiehet, mieskuorokisailijat ja Karhulan mieslaulu ovat ainoat Kotkan alueen mieskuorot tällä hetkellä. Itsenäisyyspäivänä kaikki kolme kuoroa juhlistavat 100-vuotiaasta Suomea yhteiskonsertissa Kotkan kirkossa. Luvassa on siis melko rouhea menoa. Ja kuoroa johtaa Mikko Hauhia ja kuoro laulaa kappaleet Serenaadi ja Kaunehin maa. Olkaa hyvä. Ja kyllä korvien vaikenee vain.
No niin. Suuret kiitokset teille kaikille, jotka olette tulleet tänne Kuorokimaraan niin yleisöksi kuin laulamaankin. Mulla on tosi iso ilo kiittää kaikkia näitä kuoron johtajia ja niitä, jotka on vaikuttanut siihen, että meillä on näin upea ohjelma täällä. Kotkan kaupungin puolesta me halutaan antaa kukat teille, eli jos jokainen ohjaaja voisi tulla tänne lähelle minua, niin saadaan kukat teille. Ja eiköhän tehdä niin, että annetaan suuret aplodit sekä laulajille että kuorien johtajille ja orkesterin johtajille. Kiitos paljon. Kiitos vielä kerran kaikille ja toivotan tässä teille hyvää Suomi 100 juhlavuotta, sillä tämä konsertti on yksi Suomi 100 juhlavuoden virallisista tilaisuuksista. Ja koska en ole tullut tänne juontamaan, niin annetaan mikrofoni ammattitaitoisemmille meidän nuorisoteatterin kahdelle edustajalle. Tulkaa jatkamaan tätä hommaa. Kiitos. Eli viimeisenä vuorossa on yhteislaulu. Kyllä. Ja yhteislaulut säästää Kotkan nuoret jouset Eija Vilkin johdolla sekä Kotkan musiikkiopiston opettajan Samir Geberin rytmisoitin oppilaat. Kappale yhteislauluina on Minun ystäväni, Sampo ja Kymenlaakson laulu. Ja jo etukäteen kiitos kaikille kuoroille ja yleisöllekin.
laulu.